ajattelin näyttää nyt videolla, kuinka nämä rattaat menee kasaan. Eli ensin otetaan tää vauvan vaunukoppa irti. Täällä on tämmöiset klipsit, mistä painetaan ja noin vaan nykästään, niin se lähtee tosi helposti. Sitten nostetaan tää vauvan puolen selkänoja ylös. Noin, ja nyt voidaan laittaa rattaat kasaan. Eli näissä istuimissa on kummassakin tämmönen kohva. Sieltä nykästään ja noin naksasti kiinni. Eli tosi helposti menee. Sitten katsotaan vielä, että kuinka nämä saa takaisin kasaan. Eli täällä rattaiden toisella puolella on tommonen klipsi, mikä pitää nää nyt lukittuna, kun ne on kasattu, niin siitä vaan avataan ja vedetään kahvasta, niin nyt on rattaat kasassa. Eli tosi helposti menee näinkin päin. Sitten lasketaan toi vauvan selkänoja alas, niin saadaan toi vaunukoppa takaisin. Tää tulee muuten tämmöisiin kiinnikkeisiin, että se on tosi tukevasti tuossa rungossa kiinni. Eli ei ton istuimen varaa. Noin se naksahti siihen, sitten tarkistetaan, että kummallakin puolelle näkyy semmonen vihreä merkki, niin se on tukevasti kiinni.